No mutta morjesta vaan katsojat, mun nimi on Roni Back ja tervetuloa katsomaan uutta videota, jossa tutkitaan tämmöstä harvinaisen nopeasti kasvavaa kanavaa nimeltä T-Series, joka on tässä viimeisen kuukauden aikana saanut semmoset 4,3 miljoonaa tilaajaa. Kyllä, se on aika paljon. Tää kanava on aiheuttanut todella paljon hämmennystä YouTube-kulttuurissa viimeisen parin kuukauden aikana, etenkin sen takia, että vähän aikaa sitten tämä kanava ylitti 60 miljoonaa tilaajaa, ja niin kuin ehkä tiedätte, niin PewDiePiella on 65 miljoonaa tilaajaa, että jos tämä sama tahti jatkuu, tämä T-Series-kanava on ohittamassa PewDiePien kaikista tilatuimpana kanavana YouTubessa, ja ainakin ymmärtääkseni PewDiePie on ollut kaikista tilatuin kanava joku 3 vuotta putkeen tai jotain semmoista. Okei, pieni korjaus, ilmeisesti siitä on 5 vuotta. No melkein sama asia. Mutta tämä mysteerinen T-Series-kanava ensin ohitti PewDiePien näyttökerroissa, ja nyt näyttäisi vahvasti siltä, että se on menossa myös tilaajissa ohi. Mutta ennen kuin mennään tutkimaan, että mikä tämä T-Series-kanava oikein on, käydään nopeasti läpi, että mitkä kanavat on ollut YouTuben tilatuimpia vuosien varrella. Ainakin mun muistikuvan mukaan, että kommentoikaa alas, jos mä unohdin jonkun. Mä muistan silloin, kun mä ensimmäisen kerran avasin YouTuben, niin semmonen tubettaja kuin Fred oli kaikista tilatuin kanava. Olikohan sillä joku 1 000 000 tilaajaa, ja se teki semmosia videoita, missä se puhui tosi kimeesti ja teki kaikkea hauskaa. I'm ready to go inside the pool! 1, 2, 3! Oh my god, it's cold! I love swimming! Sitten muistaakseni tuli Nigahiga, joka ohitti tämän Fredin. Semmonen poika Havajilta alkoi tekemään videoita sen kavereiden kanssa, erilaisia sketsejä, jotka mun mielestä oli ja on edelleenkin todella hauskoja. Varmasti moni tietää edelleenkin Nigahigan, koska se kanava on edelleen aktiivinen. Ja siis mä oon varmaan seurannut sitä kanavaa aktiivisesti viimeiset 8 vuotta tai jotain semmoista. Et ihan uskomatonta, että joku tyyppi voi olla relevantti niin pitkään. Sitten tuli tietääkseni Ray William Johnson, joka teki tämmöstä sarjaa nimeltä Equals 3, joka oli käytännössä semmonen sarja, missä se reagoi erilaisiin hauskoihin videoihin, eli siis käytännössä hauskat kotivideot, mutta vain YouTubessa ja hauskasti tehtynä. Sitten kai tuli PewDiePie, joka on nyt ollut varmaan 5 vuotta tilatuin kanava. 5 vuotta. Mutta tuleeko se nyt muuttumaan lähitulevaisuudessa? Se on hyvinkin mahdollista. Okei, Roni, please kerro meille jo, mikä tää T-Series oikein on. Tää T-Series-kanava on intialainen kanava, jonka yllättäen omistaa semmonen yritys nimeltä T-Series, joka on intialainen levytysyhtiö ja samaan aikaan ne tekee myös Bollywood-leffoja. Ja tää kanava on käytännössä paikka, mihin ne laittaa kaikki niiden materiaalit, kaikki musiikkivideot, trailerit leffoihin. Täällä on jotain haastatteluitakin välissä, sun muuta matskua. Et käytännössä tää T-Series-kanava on vähän niinku intialaisten Vevo. Niinku varmaan tiedätte, ympäri maailmaa artisteilla on omat Vevo-kanavat, Justin Bieberillä, Katy Perryllä ja suomalaisilla artisteillakin. Mutta jonkun takia intialaisilla artisteilla ei ole omia Vevo-kanavia, vaan kaikki nämä musiikkivideot menee tänne samalle kanavalle, T-Series-kanavalle. Mistä johtuen, niin kuin näette, tänne tulee varmaan 4 uutta musiikkivideota joka päivä. Jotkut videot saa 50 000 näyttökertaa, jotkut videot saa 1,8 miljoonaa näyttökertaa. No miten tämmöisellä kanavalla voi sitten olla 60 miljoonaa tilaajaa? Et on se nyt vähän outoa tilata tämmönen kanava, mihin tulee jatkuvasti ihan erilaisia videoita, jossa näyttökerrat vielä heittelee noin paljon. No, siihen varmaan löytyy selitys sitä kautta, että kuinka monta intialaista tämän maapallon päällä oikein on. Nimittäin tällä hetkellä Intian asukasluku on 1,3 miljardia ihmistä. Intiassa myös viimeisen 10 vuoden aikana internet on yleistynyt ihan sairaasti, että nyt kun niillä on yhteys internettiin, ne alkaa vallottamaan YouTubea. No mutta, käydään sitten läpi vähän näitä biisejä, mitä tältä kanavalta oikein löytyy. Eli käydään vähän tutustumassa, että minkälaista tää intialainen musiikki oikein on. Okei, tässä meillä on Tera Hua Video Song with Lyrics, Atif Aslam Loveratri, okei. Hetkonen, minkä takia tässä on näin monta nimeä? Mun mielestä tässä biisissä on vain 2 artistia. No tää biisi tuli eilen ja tää on saanut 300 000 näyttökertaa verrattuna 60 miljoonaan tilaajaan, se on aika vähän. No mut joo, katsotaan, että mikä tää oikee on. Naikkonen makaa sängyllä. Hi Michelle. Hi Susrut. Can I show you my... Hetkone. Voinko näyttää sinulle mun barodan? Mikä on baroda? Haluuks mä edes tietää, mikä on baroda?
What is Baroda? Ah, Baroda State. Okei, se onkin joku kaupunki tai kunta. Huh, mä jo säikähdin, että se on jotain ihan muuta, mutta okei, mennään eteenpäin. Yes, hymynaama. Okei, muikkeli on messissä, eiköhän lähdetä kohti Barodaa. Tässäkö on Baroda? Ei nyt hirveän siistiltä paikalta näytä. Jaha, tää jävä lähtee nyt vähän sooloilee tossa mopolla. Eikö tää opeta vähän niinku huonoja tapoja? Ensinnäkin niillä ei oo kypärää ja toiseksi tää tyyppi ajaa tota mopoa kaidetta pitkin seisten. Niinku missä liikenneturvallisuus on mun kysymys. Okei! Tulee vähän joku Kygo mieleen tai jotain. Hetkone. Miten te oikein juotte sitä? Ainakin tietääkseni toi kahvikupin lautanen ei ole sitä varten, että siitä juotas, vaan että tosta mukista juotas ja se muki olisi ton lautasen päällä. Mut ehkä mä oon väärässä. Mikä toi on? Onks toi fidget spinner? Kattokaa tota ilmettä. Wuhuu, tää on niin hauskaa tanssia tän fidget spinnerin kanssa. Nää vaan pyörittelee spinneriä. Oh. Hei, katoppa kun mä pyöritän tätä spinneriä ja samaan aikaan isken sulle silmää. Oi, sä oot niin ihana, mä en kestä. Nää pojat täällä yleisössä ei näytä ihan yhtä kiinnostuneelta tästä showsta. Antaa ne kuitenkin sääli ja aplodit. Okei, se oli semmonen rakkausbiisi. Mennään sitten seuraavaan biisiin. Tää biisi on tullut 2 päivää sitten. Ja tämän biisin nimi on Hard Hard with Lyrics. Eli siis Hard Hard. Okei, ollaan bileis. Löytyy nainen, mies, klubilla. Oho! Vitsi, mikä meno! Mulla ei ole mitään hajua, että mitä tässä oikein lauletaan, mutta ihan coolin kuulosta. Herranjestas! Pakko laittaa poikki. Jotenkin tuli vähän semmonen fiilis, että ihan kun näytön läpi joku olisi hyökännyt sun kimppuun. Baby, hard, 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 baby, hard, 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 baby. Siis jos tämmönen biisi lähti soimaan jossain yökerhossa, missä mä olisin, niin mä joko bilettäisin ihan täysin mukana, tai sitten juoksisin pakoon niin lujaa kuin lähtis jaloista, koska tää näyttää hyvin aggressiiviselta. Sitten, tää seuraava artisti vaikuttaisi olevan niinku tyyliin kaikista kuuluisin näistä artisteista, ja tästä tulee vähän niinku semmonen Intian Justin Bieber-viba. Guru Randhawa on tän nimi, ja no, mennään biisiin. Tässähän on. Siinä on sen hieno Ferrari. Hetkone. Sä et niinku aja tuolla sun Ferrarilla, vaan sä haet mieluummin sisältä sun hoverboardin. Nää on näitä elämänvalintoja. Nyt löytyy sanotukset, mutta eihän mä nyt noista hirveästi saa irti. Katsotaas tosta tekstitykset, hindi. Automaattinen käännös, löytyykö täältä suomi? Suomi, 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 Suomi. Joo, no niin, nyt me saadaan selvääkin, että mitä tässä oikein lauletaan. Luuranko on hyvä? Sinulla on kysymys. Kyllä, kyllä, luuranko on ollut mahtavaa. Sinulla on kysymys. Siis kertokaapa kommenteissa kaikki naiset, että onko se imartelevaa, että mies seuraa teitä hoverboardilla ja katsoo teitä tolleen. En ole varma, kuinka paljon kokaa saat. Anteeksi. Mitä? Nyt tää video lähtee vähän käsistä. Mennään seuraavaan biisiin. Sitten seuraavana on tämmönen Cham Cham full video. Tää on niinku ehkä tyypillisin Bollywood-biisi, mitä mä oon tässä nyt viimeisen parin tunnin aikana kattonut. Ja mä oon kattonut varmaan 50 videota. Rakkaustarina. Luontokuvaa. Sataa vettä. Eikö ne niinku parempaa päivää löytänyt kuvaa tätä videota kuin kaatosade? Cham cham cham. Nainen tanssii. Kaikki tanssii mukana.
Sitten jossain vaiheessa mukaan tulee mies, joka laulaa englanniksi, näemmä. Oi, tää on jotenkin niin kliseistä. Siis jos sä meet Intiaan ja meet ihan mille tahansa juna-asemalle, niin tämmöstä siellä on. Kaikki tanssii. Tää näyttäisi olevan jostain Bollywood-leffasta, eli siis ilmeisesti Intiassa Bollywood-biisit on myös hittejä sitten ihan musiikkimaailmassa, joka on sinänsä jännä, että Yhdysvalloissa ja Euroopassa ei musikaalibiisit ole niin suosittuja. No mut joo, jos avataan vielä tästä Social Blade, eli siis T-Series-kanavan tilastot, ne on tässä viimeisen kuukauden aikana saanut 2 miljardia näyttökertaa. Niinku, anteeksi, mitä? Ja ne niinku saa yhtä paljon näyttökertoi 2 päivässä kuin mitä mä oon saanut mun koko YouTube-uran aikana. Joo, mikäs tässä? Ei tässä varmaan mikään muu auta kuin, että muuttaa Intiaan ja alkaa tekemään Bollywood-leffoja. Cham, cham, cham. Kommentoikaa alas ihmeessä, että minkälaisia ajatuksia tää teissä herättää, että tämmönen kanava on yhtäkkiä tullut kaikkien ohi. Eihän tässä nyt mitään pahaa missään nimessä ole, että tämmönen kanava on. Jotenkin ehkä vaan tulee haikeet fiilikset siitä, että YouTube on ollut niin pitkään tämmönen paikka, missä yksittäiset henkilöt ja tubettajat on ollut se juttu, mutta yhtäkkiä tulee tommonen kanava, missä on biisejä ja trailereita, niin jotenkin on semmonen vähän ärsyyntynyt olo siitä, että se menestyy noin hyvin, mutta semmoista se on. Mä en oikein nyt tiedä, mitä tässä pitäisi sanoa, että tähän on varmaan hyvä lopettaa tää video. Painakaa tykkäystä, jos tykkäsit videosta. Käykää lataa Tuberun kännykkäpeli, jos ette ole vielä ladannut. Me näemme seuraavassa videossa. Se on moi moi!